Pitäisikö nämä ottaa pois? Ota housut pois tietenkin. Se meinaa hypätä tuolta. Kausarit jalassa. Onko se kuin syvä? Onko siellä liikennettä? Onko siellä liikennettä? Tuttavia äkkiä kukaan sykkää jo. Terve! Kerrat on kaipettaa siellä. Vaan helvetti näin! Huumori äijä! Ei tuohon! Liian sillä hei! Yhtään sillä, että yrittäisiin saamaan jaatiin, koska ne ei oo suorassa. Sulla on pöljästi tavallaan, että et tuu... Kyllä sinä osaat, anna mennä! Oho! Ei ruppa mikään jätkää! Hauska! On se! Persen näkyy! Älä vielä laita päälle, ne on kuiva nyt vähän aikaa. Ota pois ne märät vaatteet. Perkele, ota! Kyllä sinä kohta lämmittää. Jos se huomenna töihin, sulla on flunssa. Eikä ole. Varmasti on. Tänään iltaan muistat vetää vähän olutta ja saunaa, niin kyllä se siinä. Perkele! Ei hanska menis. No, kannattiko? Kannatti. Oli hauska. Oli. 10 euroa. Huvia. Ei tossa kyllä tosiaan syvää oo. Osuuko jalat pohjaan? Osuu heti. Huumori kyllä. Mulla on aivan tauti. Sen kyllä ymmärrät. Ei muuta kuin... Täällä on mulukku jäässä. Ei, saatana. Äijä tärisee horkasa tuolla. Tuliko orgasmi? Joo. Kyllä on huomenna kuule sairas, ei siinä mitään. En oo. Oit uinut tuolla ja tullut takas. Jääsalo. Tuolla mitä tuossa. Oli se vissiin vähän virtaasta, näytti aina. Oliko siinä syvä? No ei jalat. Ei tuossa oo, mutta sitten heti tuohon. Kauempana oli. Yltikö jalat pois? Näin kauan nokka tuli. Ei sitä kannata miettiä liikaa. Ei vittu täällä on muuten kylmä. Perkele menee nyt jalaksi. Haastan. No, onko kily? Tässä on aikaa vaikka kuinka paljon, sä kerkeet tehdä vaikka ja mitä. Hyppää uudestaan. Paljon maksaa? Otatko tuo? Ota. Mitkä on fiilikset? Oikein hyvä. Aika mulla palelee sormi. No se hasenee. Ota. Joo, Se riitä sitten. Olipa sekin tehty.